Hei Antti, kiitos, että osallistut haastatteluun. Voitko kertoa ensin, missä opiskelet? Hei Sofia, totta kai. Opiskelen Lahteen Lyseossa, joka on lukio Suomessa. Kuinka kauan lukio kestää Suomessa? Yleensä lukio kestää noin 3 vuotta, mutta opiskelija voi opiskella nopeammin tai hitaammin. Millaista opiskelu on lukiossa? Se on aika itsenäistä. Opiskelijat suunnittelevat omaa lukujärjestystä ja valitsevat kursseja. Pitää olla vastuullinen ja aktiivinen. Mitä ainetta sinä opiskelet? Opiskelen esimerkiksi suomea, englantia, matematiikkaa, historiaa ja psykologiaa. Meillä on paljon erilaisia kursseja. Onko teillä paljon kokeita? On kokeita, mutta ei pelkästään. Meillä on myös projekteja, esityksiä ja jatkuvaa arvointia. Käyttäkö digitaalisia oppimateriaaleja? Kyllä, melkein kaikki materiaalit ovat digitaalisia ja opiskelijoilla on yleensä oma tietokone. Miten opiskelijoita arvoitaan? Arviointi on monipuolista. Opettaja antaa numeroita, mutta myös palautetta. Tärkeää on, että opiskelija kehittyy. Mikä on ylioppilaskoe? Se on tärkeä loppukoe lukion lopussa. Opiskelijat kirjoittavat useita aineita ja tulokset vaikuttavat jatko-opintoihin. Onko Suomen lukiossa jotain erityisiä perinteitä? Kyllä, esimerkiksi penkkarit ja vanhojen tanssit. Ne ovat hauskoja ja tärkeitä tapahtumia opiskelijoille. Mikä on paras sinusta lukiossa? Pidän siitä, että voin valita kursseja ja opiskella kiinnostavia aineita. Myös ilmapiiri on hyvä. Entä mikä on vaikeinta? Ehkä ajanhallinta. Pitää suunnitella oma opiskelu hyvin. Suositteletko sinä lukioa? Kyllä, jos haluaa jatkaa yliopistoon ja pitää teoriasta. Mutta se ei ole kaikille paras vaihtoehto. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos, oli mukava jutella.